lagi apa namanya, mau rayain Isan Paiva atau Father's Day. Aku liatin ya sebentar. Jadi ini kita ada makanan yang udah kita siapkan. Terus kita mau apa namanya, nyanyi. Menanko iskan luensi. Mä kysyn isältä, saa ottaa video. Paljon onnea vaan, paljon onnea vaan, paljon onnea iskä, paljon onnea vaan. Jee! Hyvä isänpäivä. Meneekö halavan iskä? Hali. Hyvä isänpäivä. Nyt isä saa tulla yllätykseen. Okei. Tadaa! Niilo, tuu tänne äkkiä. Sano tadaa. Hyvä isänpäivä. Jee! Nyt kaikis. Isän lehti on tuolla. Onko vettä valmiina sisään? Niin, nyt on. No nyt Niina tai Niilo selitä, mitä meillä on täällä. Tuo. No selittää. Eiks mä selitä? Mä en oo se, joka teki kaikki. Sä teit kaikki. Eikä täällä on jotakin herkkuja Niilolle. Niin on. Mene istumaan siihen. Mä otan leistä. Ja sä et ainakaan aio syödä croissanttia eikä mustikoita eikä vadelmia. Mitä meillä on Hän täällä? syö. Ei. Saa. Mitä sä ajattelit syödä? Aja. Kuki on. Katsopas tänne tai. 1, 2, hymyilee. No niin, nyt näytä isille teidän lahja vaikka ensin. Hei. Tää on minunkaan. Oho, sisillä ollaan. Saa varmasti. En mä tiedä mikä siinä on. Sun salaisuus. Me ostettiin uhdessa. Me löysin tämmöstä, mutta se on ehkä, en mä tiedä. 1, 2, 3. No niin. Niin, sitten seuraava. Eikä kortika. Niillä on lahja. Niilon. Niilolta se lahja. Onko? Voi kiitos. Tämmönenkin. Täälläkin on vielä semmoista. Mä voin laittaa. Oikeesti. Ekman ajaa autolla. Onko hauska? Mä löysin Niinan kanssa ja kysyin sitten Niilolta, että haluaako nää isän lahjat. Joo. Sekin on hyvä. Onko hyvä lahja? On. Ekman auto. Sitten on kortti. Tänään. Niina on tehnyt korttia. Ja niillä. Niin sain. Kyllä jääkiekkoja. Ihana. Joo, ja sitten. Onko Niilokin piirtänyt sitä? Niillä piirsissä. Ja ei nytten ainakin sitä kärpäsieniä. Niin. Kärpäsieni onkin nytten mylkyri. Niin, myrkyllinen. Joo, tosi hieno. Kiitos. Tää on meiltä. Okei, täällä on ihan isänpäivä äiti Niilo ja Niina. Hauska. Sielläkin on Ilves. Täällä Niilon tekemä. Onko se tää Niilon tekemä Eskarista? Eskari? Niin. Mun koulu ei tehnyt mitään. Paitsi Bake Sale. Niinan koulu ei tehnyt. Paitsi Bake Sale, but the cupboards weren't even there, so what was the point?
Pakataanko itse Niilo? Pakasitko itse? Ai osaatko saa? Mikä siinä on? En mä tiedä. Ai semmoista kortti. Kortti ja Ja sitten onko on siellä joku... jotakin? Oi, Vau, ihana. että hienoa. Niilolla on Niin. ilmapalloja. Ja sitten Ekman. Ja sitten Hienoa. Tää on hauskaa. Hei Mikko isä, minusta on mukava näyttää tekemisiäni kanssasi. Pidän sinusta erityisesti siitä, että olet kiva. Sanot minulle usein, että katso lintu. Lempiruokasi tekemisiäni kanssasi. Pidän sinusta erityisesti siitä, että olet kiva. Sanot minulle usein, että katso lintu. Lempiruokasi on riisi. Sinulla on taskussasi puhelin. Olet 301 vuotta vanha. Osaat tehdä jotain tietokoneella ja töissä. Tykkäät käydä puhelin. Olet 301 vuotta vanha. Osaat tehdä jotain tietokoneella ja hiukset keltaiset. Hyvää isänpäivää sinulle toivottaa. Niilo. Wow, onpa ihana kortti. Saanko mä tehdä näin? Hieno kortti oli. Ja iskä tekee jotain tietokoneella töissä, niinkö? Niin. Joo, ihan oikein. Onko iskä metsänhoitaja? Mä hoidan metsää tietokoneella. Ja Niilokin voi käydä isän työpaikassa joskus. Hmm. Käykö? Haluatko mennä iskän työpaikassa? Isä ota mukaan. Ja siinä on meidän